kun hiki päässä painaa hommissa, alkaa pyöriä aivoissa. Että tokisella työllä ei rikastu, siitä saa vain rystyset pikeen. Mutta lotokissa sormet ei rikastu, voi saada miljoonan puhtaana käteen. Nyt on jättipotti, se miehen otti, ryntää kioskille Virtanen. Ja kun lauantai koittaa, voi tosi paljon voittaa, joko vuoro Virtasen. Vuodesta vuoteen vaan on Virtanen muka omillaan. Vaikka vaimon mietteet toiset lie, käy kioskille Virtasen tie. Sillä totisella työllä ei rikastu,